Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on sunnuntai, lenkki edessä. Mietin semmoista Kellio, Säynätsalo, Muurame, moottoritie yli, Isolahti. Ehkä Tikkalassa käynti, jos ei, niin sitten Isolahdesta suoraan Kellio. Paljon on mäkiä sillä reitillä, sitten takaisin Jyväskylään. Otin 360 kameran nyt sitten mukaan ja kuvailen sille jotakin, mutta uutta videota taas, moro! Tää ulkoinen mikki, toden mikki myös käytössä. Saa nähdä mitenkä hyvin tää tuulta vaimentaa. Tässä on kyllä semmonen karvatuttu tässä, että pitäis vaimentaa tota ääntäkin. Katsotaan kuinka hyvää kuvaa ja ääntä saa nyt sitten tämän reissun aikana tallennettua. Video valmistuu yleensä aina melkein saman tien saman päivän aikana. En ole näitä pitänyt silleen pitkään hinkata ja viilata, vaan leikkikö tehty niin videon tekoa ja YouTube sitten on valmistunut. Mekki on vielä alkuvaiheessa. En tiedä pituutta. Vajaa 70. Riippuu siitä, että käykö siellä Tikkalassa pyörähtämässä. Niin tulee noin parikymmentä kiltaa lisää siinä. Fiiliksen mukaan mennään. Se meni Kinkomaa äsken. Tullaan tänne Säynätsalon puolelle. En aio tuolla saaressa käydä, vaan käännyn tuosta kohta Muuramen suuntaan. Siinä on sitä uutta pyörätietä, vanhaa junaradan pohjaa tehty. Valmistui tässä ihan viime vuonna. Mutta tällä suunnalla, tällä hetkellä. Oikeelle sitten tässä. Tosiaan vanhaa junaradan pohjaa tällä hetkellä Säynätsalosta Muurameen. Olisiko semmoinen vajaa 5 kilsaa. Tuonne eteenpäin menee. Uusi asfaltti on tässä ja vieressä menee tuo autotie. Siinä piti ennen ajaa siinä autotiellä. Ihan hyvähän se noin on, mutta vähän mutkikas ja kapea. Koululaisia varten varsinkin tää on oikein tervetullut pyörätie. Hieno kohta tässä näin. Puita, lehtipuita. Onko noin havupuita, mitä muita. Tuossa on kohta junaradan ylitys. Kohta kuitenkin tulossa. Tää pyöräilijä tuli vastaankin.
Joo. Joo, ei ole vielä junaräylitys tässä kohti, mutta myöhemmin tulee. Eikö tuolla jo edessä on? Kymmenen, 25 kilometriä. Ei mitään hurjaa tykitystä, eikä tavoitekaan hyvin keskiaikoihin, keskivauhteihin päästä tällä lenkillä. Onkin verran rasitusta tullut. Aloitin työt viime viikolla, niin sen takia reenit on ollut ihan hyviä. Ei ole lepopäiviä ollut pitkiin aikoihin. Näistä rasitusta vähän aina kertyy. Pitäisi mennä kuitenkin ohi, kun vähän välttää kevyemmin tai vähän pitkä lenkki on tämmönen kohtuu lyhkänen. Tuossa on se junaradan ylitys. Näitä tunneleita on noita 4 kappaletta, kun junalla lähestyy Jyväskylää. Tuolla on yksi ja tuolla toinen ihan melkein vieri vieressä. Muurame tulee sitä risteysalue, mikä on toi Shelli ja K-supermarket. On sekin siinä ollut jo varmaan 10 vuotta, mutta Shelli oli sitä aikaisemmin pelkästään. Mennään sitä tästä vielä yli ja sitten tonne Isolahteen, joka kuuluu vissiin Muurameen vielä sinne päin. Tän ison tien, onko se sitten jo moottoritietä, niin sen yli Tampereelle vievä iso moottoritie ylitetään. Tämä on Muuramen golfi on täällä suunnalla ja joku rallipätkäkin ajetaan sillä tiellä. Se Isolahti on seuraavaksi suuntana. Siinä on semmoinen Strava-segmenttikin. Olen joskus yrittänyt sitä, mutta siinä on niin hurjaa aikoja tosiaan, että ei ainakaan pärjää. Katsotaan, jos mä löydän, laitan tähän vaikka jonkun tiedon. Lähtee, katsotaan näiltä paikkeilla tuonne 10 kilometriä. Isolahti 12 lukee tuossa. Niin hyvä tempo. Temporeitti. Vaihtelevaa, kumpulevaa maastoa. Keski-Suomessa kun ollaan. Tätä riittää tätä mäkeä täällä suunnalla. Siellä Keljassa, missä lopuksi, melko lopuksi ollaan, niin siellä on myös ihan järkyttäviä mäkiä. Siis ihan tarkoituksella halusin tänään sinne mennä. Hiihteetkin on aikoina siellä reenannut. Tämä asfaltti on niin huonossa kunnossa, että ehkä ei enää niin suosittu reenikohde ole. Nyt tosiaan Isolahteen pyörätiekin, joka on nyt tosi reikäinen, niin päättyy tuossa kohta. Muurame Isolahti, oma ennätys 19.04. Katsotaan paljon tänään menee, kun vähän hiljempaa ajan. 20 pitää päälle. Nyt tosiaan joo, sellaista näyttää toi Garminin mittari. Tuo takaa tulee auto, tutka hälyttää. Tulee joo.
kaunista on edelleenkin. Vaikka rupee loppukesän puolelle menee ja vähän vihreä väri rupee pikkuhiljaa menee kellertävän puolelle. Johtuuko kuivuudesta vai? No ei kylmistä öistä vielä pitäisi. Mutta ehkä se luonto rupee valmistautumaan syksyyn. Jee, nyt on oikeassa kädessä. Harvinaista. Tikku. Pitäis tosiaan teline hankkia seuraavaksi sinne. Sen myötä kiinnitään tuohon pyörän ohjaustankoon. Kuvataan seuraavaksi, miten vaihteet vaihtuu takana. Sähkövaihteet. Nyt taas tonne. Hyvin vaihtuu myös isommalle sähköisesti. Ja nyt tuli tää maatila, mistä aikaisemmin. Tästä sitten eri klippi. Isolahden risteys, 25 minuuttia meni, kun 19 minuuttia on se ennätys sieltä Muuramelta tähän, vähän ennen tätä risteystä. Tikkala vasen, ennen mene sinne, kun ei ole mitään superpitkää lenkkiä tarkoitus tehdä, vaan takaisin Jyväskylään. Jyväskylä 14. Tällä hetkellä matkaa tullut 35 kilsaa. Joo, vajaan 60 lenkki tänään sitten. Nyt alkaa ne mäet tosiaan. Tai siis ylämäki, alamäki. Keljoon asti. Semmoinen 10 kilometriä. Tässä pieni tauko. On niin hieno tommonen puinen kioski tuossa, että ajattelin, että tässä pidän banaanin syöntitauon. Ennenkin tässä hengannut hetken aikaa. Mennään tuohon kioskin portaille. Otetaan banaanit esiin. Tää on joku vanha kioski luultavastikin. Siihen pyörä ja banaani esiin. Tuolla päin tosiaan Jyväskylä. Tuota Isolahdesta tuli melkoisia mäkiä siinä. Oli kyllä, en tiedä monen prosentin, mutta alamäkeen tosiaan
50 sai ajella. Ladunmaja on sitten tuolla semmoinen suosittu hiihtoalue. Siellä on paljon hiihtolatuja, paljon korkeuseroa. Täällä tosiaan muuten hengaillaan. Ja se tulee auto, kääntyy tänne päin. En tiedä, asusteleeko täällä näin paikallisia. Onko yksityisaluetta vai mitä mahtaa olla. Palaan nyt tässä vedän ja lähden sitten jatkamaan matkaa. Olisiko tuota matkaa tullut, on tuota vielä, niin olis. Löytyis vaan 41 kilsaa. Vaan 26,3 keskivauhti, ettei oo mitään tiedettä tänään pidetty. Siinä meni joku sähköpyöräilijä. Aika paljon muitakin näitä pyöräitä nyt näkyy. Kesäinen päivä, sunnuntaipäivä. Matka jatkuu kohta taas tosiaan. Banaanin syöntitauita kameralle jutustelun jälkeen. Nyt lähti kuvaamaan. Laitan tuolla puhelimella tosiaan kuvauksien päälle. Pitäisi tulla tähän nyt tietoja tähän tikulle vauhdista ja muusta, niin tähän tuonne kotia päin vielä ajelemaan ja kuvaa sitten samalla. Lenkki loppuvaiheessa noin muuten. Rullaudut alamäkeen tuonne Jyväsjärvelle ja siitä sitten kotiin. Olisi sitä voinut tunnin pitempäänkin polkea itsessä. Ei väsytä oikeastaan yhtään. Mutta joo, ei ollut tarkoitus ollakaan mikään rasittava pitkä lenkki tällä kertaa. Ei mitään 100 kilsaa, vaan vähän päälle 50 vaan. Täällä Kelion suunnalla mutkittelen. Katsotaan, mitä se näyttää kuvassa sitten kartalla. Näin. Tiedot. Aika paljon valojen ja varjojen eroja. Kun ollaan nyt syksyn puolella. Se on vähän haastava kamerallekin. Että miten se valotus sitten onnistuu. Se on automaatti. Mulla on ollut aika usein päällä. Nyt laitoin jo jonkun miinus 0,5, joku white balance, kun se oli. Saattaa ottaa tähän, kun on se kirkas aurinko, mutta varjot on kovin tummia. Täältä tosiaan moottoritien ali nytten ja sitten vasemmalle. Paljon alamäkeä tässä, melkein hikikin kuivaa ja kylmä ehtii tulla. Sain kuitenkin tuossa muistikortilta vähän piti ottaa pois tosiaan vanhoja kuvauksia, kun tuli täyteen kameran muistikortti. Enpä sitäkään hoksannut tuossa lähtiessä. Tässä on kyllä paljon muistettavia asioita aina. Saattaa mennä keskittyminen itse asiasta eikä treenistä sitten tämmösiä kuvailuhommia, että sen puolesta ei voi muuta kuin ihmetellä, miten Joonas Rinne kilpailee sillä tasolla ja kuvailee todella tasokkaita videoitakin, että kyllä niin kuin osaa ja tosiaan ei ressaa sitten päinvastoin, vaikka kuvaa ja puhuu kameralle, niin se ei sitä kisasuorituksesta ole pois kuitenkaan. Joonashan veti kyllä eilen Budapestin MM-kisoissa todella mallikkaasti. Aivan lähellä oli, ettei päässyt jatkoon. Hävisi kovalle kenialaiselle siinä. Oikko Cheruiyot muutamalla sadasosalla vaan. Hieno juoksu oli Joonaksella kuitenkin. Täällä Kelion suunnalla liikun ja katsotaan, vaikka kuvata niin pitkään kuin muistikorttia riittää.
tuonne tuota ihan kotia asti. Tässä tätä samalla kameralle puhun, jos tämän materiaali käytän tällaisenään. Saattaa olla viisasta nopeuttaa jotain kohtia. Lattupuskia on tossa. Ei täällä enää vadelmia. Lehdet tosiaan vähän jo kellertää. Onko sitten kuivuutta vai syksyn tuloa? Jompi kumpi. Joo, no en mä veikkaan tota järven rantaa, vaan menen tätä samaa, mitä tulinkin. Hienompia maisemia ehkä olisi tuolla Jyväsjärvellä, mutta menen tätä samaa, mitä lähdinkin, eli Vuokkalan kautta. Tässä nyt on taas melkoinen pätkä kuvattu ja materiaalia leikattavaksi. Saa nähdä, milloin valmistuu sitten tämä pyörävideo. Tässä tein jo yhden keskiviikkona. Ihan oli onnistunut video sekin. Puhelimella on paljon tehnyt näitä viime aikoina. Tämä Insta360 on hyvä, mutta siinä on kyllä paljon lisää vaiheita, työvaiheita. Kännykällä niin helppo oikeastaan kyllä kuvata. Äänenlaatu on ihan riittävän hyvä ja kuvanlaatu itse asiassa parempi kuin tässä. Kun vaikka tämä on 5.7K-kuva, niin se kuitenkin pienenee, kun rajaa sen tietyn alueen. Katsotaan, miten toi mikkikin sitten tällä kertaa toimii. Et siinäkin on ollut vähän vaihtelua, kuinka hyvää laatua on tullut. Täällä on golfkentä nurkilla mennään. Lopettelen video tähän näin. Katsotaan, jos jaksat katsoa. Kommentoi, jos huvittaa. Anna peukku, jos tykkää. Moro!